Moi! Eli missä me ollaan nyt? Me ollaan Aalto-yliopiston lähellä. Eli Aalto-yliopisto on tuolla takana. Me ollaan Espoossa. Ja mun takana on... Onks tää meri? No on. Joo, tää on meri. Ja me ollaan täällä leirintäalueella. Puiden keskellä. Tänään on viikonloppu. Tänään on lauantai. Ja tänään on tosi hyvä ilma. Eli aurinko paistaa, on lämmintä ja kaikki suomalaiset on ulkona tänään. Koska pitää nauttia auringosta, kun se on ulkona. Ensi viikolla on kylmempää. Joo. Ja mitä sä teet nyt täällä ulkona? Me käydään kävelyllä. Me käveltiin tätä luontopolkua. Se menee tässä... tai siis jossain... Onko se tuolla päin on lintutorni. Niin me kävellään lintutornille. Kävellään siitä ylös, koska ainoa kerta kun minä ja sinä ollaan oltu siellä ennen oli Sydneyn kanssa. Sydney ei yhtään tykännyt lintutornista ollenkaan. Niin joka kerta kun me mentiin sinne, me ei pystytty mennä ylös. Me piti heti lähteä, kun se oli semmoinen pelottava ja ei ollut kiva paikka yhtään Sydneyllä. Niin nyt on ensimmäinen kerta, että me päästään mene sitä ylös. Niin sinne me mennään nyt seuraavana. Niin nähdään sit siellä. I on the cruise control, let the vibes come true, let's make a move on. Them really wanna stress up on me. Bad man, them really can't stress up on me. I really wanna test man for him. Bad man, them really wanna test me man for him. Me wanna get that feeling, something that give me that healing. Me I don't want to tire, so me I light up the fire. Me wanna get that feeling, something that give me that healing. Me I don't want to tire, so me I light up the fire. Okei, mennään ylös. Mennään portaita ylös. Eli tää oli lintutorni, bird, torni, tower, lintutorni. Ollaan nyt Aallon yliopiston kampuksella. Ja just tultiin takas Maarin lintutornilta. Käveltiin sinne ylös, katsottiin maisemia. Mä näin ainakin 3 eri lintutyyppiä tai lintulajia. Kävellään nyt vähän eteenpäin. Ja menen tähän kiven päälle selittää. Yes. Joo, eli niin kuin mä sanoin, että me nähtiin 3 eri lintulajia siellä. Siellä olikin enemmän ihmisiä kuin mitä mä luulin aluksi. Sitten kun käveltiin takaspäin, siinä oli semmoinen pieni tie, niin siinä me nähtiin pieni sisilisko. Mä en muista, että mä oon semmoista ennen nähnyt. Oot sä nähnyt tommoista liskoa ennen? No varmaan. Todennäköisesti on. Ehkä joskus, mutta ei heti tuu mieleen. Ainakaan niitä ei näe niin usein.
Espoossa ainakin. Mut joo, semmonen video tää on. Kiitos kun katsoitte ja nähdään ensi videossa. Moikka!